Minä olen Tambu Kabengele Frank, olen kotoisin Kongosta. Tulin Suomeen vuonna 2016 ja olen asunut Suomessa jo 5 vuotta. Perheeseeni kuuluu 4 lasta ja työskentelin kotimaassani ranskan kielen opettajana. Minä asun Pudasjärvellä. Minä opiskelen puuteollisuuden perustutkinnossa OSAO Pudasjärven yksikössä. Aloitin opintoni vuonna 2019 ja tarkoituksenani on valmistua sahaprosessin hoitajaksi tänä keväänä. Tällä hetkellä työskentelen oppisopimuksella kontiotuotteella Salvos-linjalla. Työhöni kuuluvat kaikenlaiset Salvos-linjalla tehtävät työt. Olen tykkänyt työskennellä täällä ja ammattitaitoni on käyttänyt koko ajan. Olen tottunut työskentelemään eri työvuorossa, aamuvuorossa, iltapäivävuorossa ja yövuorossa. Työkaverini ovat auttaneet minua aina tarvittaessa. Tulevaisuudessa haluaisin työskennellä vakituisesti Puuhalalla. Olen OSAO alumni, koska haluan kertoa kokemuksiani Puuhalan opiskelusta. Kiitos. OSAO. Kaikki on mahdollista.